V-Series kausi se starttaa juhannuksena lauantaina ja me alustetaan nyt Juho Koko meidän selostajan kanssa tätä alkavaa kautta. Minkälaiset fiilikset nyt ensinnäkin, kun kausi on sieltä puskemassa päälle? No siis fiilikset on ihan mahtavat. Eiliseen asti mä laskin tunteja, päiviä. Nyt mä laskin vielä kyllä tunteja, mutta ehkä mä alan kohta laskemaan minuutteja sitä starttia varten. Että siis aivan huikeeta, että päästään ajamaan yli vuoden tauon jälkeen. Melkein 2 vuotta, no itse asiassa 2 vuotta ja 2019 kauden ensimmäisestä startista ylikin. Niin kyllä tätä on monet ottanut ja siellä on kuitenkin kuskeja, jotka on tässä viime vuoden aikana löytänyt jostakin ajopaikan, osa on käynyt ajamassa, mutta sitten on taas osa, jotka ei ole ajanut. Että oli toki toi E-Seriessä ajanut tämän maailman hengessä, niin mutta erittäin huikealla fiiliksellä lähdetään tekemään. Niin, kisaviikonloput, ne on nyt F1-kisojen yhteydessä, se on yksi iso muutos. On ja voidaan sanoa, niin kun jos 2019 ajettiin DTM:n kanssa, tämän saksalaisen autosarjan kanssa, niin on toi niin kun yö- ja päiväeroa. Ja muutenkin niin V-Series on semmoinen, mun mielestä semmoinen hyvä pöhinä, että niin tuo sarja on aktivoitunut somessa tosi paljon, siellä on koko ajan jonkinlaista dokumentteja, tuodaan kuljettajia esiin ja niin on aistettu se ainutkertainen mahdollisuus, koska ihan jokainen sarja ei Formula 1 viikonlopun yhteydessä pääse ajamaan, niin kun, tässä on semmoinen hyvä pöhinä ja kuitenkin se on iso näytön paikka, kuitenkin monet seuraa paikan päällä jengiä varmasti, ketkä nyt sinne pääsee katsomaan kisoja. Kotisohvilta jengi katsoo kisoja, niin se on ainutkertainen näytön paikka, johon ei tosiaan ihan kuka tahansa pääse. Kohta jutellaan lisää, mutta katsotaan tähän väliin pieni infopaketti, että mitä alkavalta kaudelta voi odottaa ja mitä seurata. Uusi V-Seriesin kausi starttaa 26. kesäkuuta Itävallassa. Naisten formulasarjassa ajetaan 8 osakilpailua Formula 1-kisaviikon loppujen yhteydessä lauantaisin. Kausi päättyy 30. lokakuuta Mexico Cityssä. Kauden 2019 12 parasta kuskia jatkavat sarjassa tällä kaudella. Loput ovat uusia tulokkaita. Kaikki ajavat samanlaisilla autoilla, mutta toisin kuin viime kaudella, nyt autoja ei vaihdeta kisaviikon loppujen välillä. Yksi syy tähän on katsomisen helpottaminen. Värien vaihtuessa viimeksi ei ollut kovinkaan selkeä, kuka kuski on missäkin autossa. Myöskään kisainsinöörejä ei vaihdeta. Tämä helpottaa luonnollisesti paljon auton säätöjen valinnassa. Jamie Chadwick on V-Seriesin puolustava mestari ja tulee olemaan ainoa, joka tämän mahdollisuuden saa. Alkavan kauden mestari näet ei saa osallistua seuraavalle kaudelle. Sarjan voittaja saa $500,000 palkintopotin uransa edistämiseksi. Yksi kauden mestari suosikeista on Suomen Emma Kimiläinen. Joo, se on ihan totta, että mestaruutta lähdetään hakemaan. Ja kauden aloitustestien perusteella niin se on täysin mahdollinen. Toki tosi tiukka. Mä uskon, että me tullaan näkemään paljon eri kuskeja podiumilla. Ne on tosi tiukka ja hyvä kriti tänä vuonna, mikä on ihan mahtava asia. Tullaan oikeasti näyttää ihan sairaan kovaa kilpailua kaikille ja varmasti mielenkiintoista niin kuin kisaa, koska autot on kaikki tasaväkisiä ja samanlaisia ja se on niin kuin kuskeista kiinni, niin tulee olemaan tosi mahtavaa olla mukana. V-Series-kauden kilpailukalenteri näyttää tältä. Kaikki kisat katsottavissa Elisa Viihden Viaplayssä. Kahdeksan osakilpailua siis tosiaan kalenterissa ja se uusi asia, mitä tällä kaudella on, tallit ei vaihdu, värit pysyy autoissa samana, kisainssi on sama, se on uusi tilanne kuskeille verrattuna viime kautta. Ei tarvi jokaisenkin kisaviikonloppuun mentäessä, ei tarvitse tehdä itseensä tutuksi tallin kanssa, vaan pääsee niin kuin samoilla silmillä jatkamaan. Joo, ja tuossa oli hyvät talvitestit, tai niin kuin, no talvitestit, voidaan sanoa ehkä kevättestit Anglesissa, ja niin kuin, onhan se, jos lähtee kisaviikonloppuun, kun sä et tiedä, kuka se sun insinööri on, tai se, että sulla on niin kuin erilainen auto, ja jos saattaa olla vaikka semmoinen auto, jolla on ajettu vaikka mälli edellisen viikonlopun aikana, niin toki ne on korjattu, mutta onhan se niin kuin kuskea paljon helpottava lähtöasetelma, että sä pääset kuitenkin sen, sä tiedät, että siinä on se sama henkilö koko ajan, sä pääset niin kuin, sun ei tarvitse tietää, ottaa semmoista ylimääräistä, en mä tiedä, ottaako kuski ylimääräistä stressiä, mutta inhimillisellä tasolla voisi kuitenkin miettiä, että se on helpompi lähteä tuollaiseen viikonloppuun, kun tiedät sen insinöörin ihan täysin, tiedät sen oman auton ihan täysin. No, 2019, niin sillä ehkä oli joku oma syy, mutta kyllä tämä mun mielestä niin kuin tälleen pitää mennä. Että ajetaan sillä samalla rungolla ja samalla insinöörillä niin kuin koko kausi.
Emma Kiviläinen meidän haastattelussakin sanoi, että totta kai lähtee mestaruutta tavoittelemaan ja luulisi, että hänelle nimenomaan se on iso etu, kun on kokeneemmasta päästä kuljettajia, että oikeasti saa ne asetukset kohilleen aika sutjakkaasti per kisaviikonloppu. Joo, tämä on Emman yksi suuri vahvuus, että ihan muutama kierros niin pystyy niin kuin katsoa sen auton ja radan limitin, ja kuitenkin Emma on niin paljon kokenut erilaisia autoluokkia formuloidenkin lisäksi. Ja mun mielestä niin kuin Emmalla on hieno tarina se, että niin kuin jos se formula-ulema vähän niin kuin jossakin kohtaa meni pois, oli se finanssikriisi ja näin poispäin, mitä silloin vuosikymmenen vaihteessa tuli, mutta se, että kas kummaa, nyt ollaan taas niin kuin formuloiden mukana Formula 1 viikonlopuissa. Emma on yksi suurimpia ennakkosuosikkeja ja nimenomaan se tasaisuus. Se, että niin kun ei ole minkäänlaista isoa käppiä ainakaan mun papereissa niin kun yhdellä kierroksella aikaa jossa ja sitten tässä Racecraftissa eli kisassa. Emma kuitenkin viime kaudella niin kolmessa perättäessä osakilpailussa, kun palasi takaisin niin kisan nopeammat kierrokset, niin kyllä kisavauhtina ainakin kohdillaan. Ja muutoinkin tämä kuuden kärki, joka jatkaa tässä sarjassa tällä kaudella, siis kuusi kisaa viime kaudella. Viisi eri voittajaa, ainoastaan Jamie Chadwick otti kaksi voittoa, joten voisi kuvitella, että siellä ollaan samojen nimien ikään kuin kesken ratkaistaan jälleen sitä mestaruuden kohtaloa. On ja aika ajan merkitys on ihan valtaisaa, että kuitenkin niin kun kärkiruutojen ulkopuolelta ei 2019 kisoja voitettu, niin se, että jos sä aika ajassa jäät jonnekin lähemmäs kymppisiä ja sun pahimmat vastustajat on niin kuin ykkös kakkosia, niin sieltä on kuitenkin, totta kai jos sulla on ylivertainen kisa-auto, niin sä pystyt sieltä nousemaan. Ja tässä kuitenkin viisireissä on niin kuin sekoitus sellaisia erilaisia ratoja, ne on sitten tämmöisiä, missä on paljon ohitustilaa, sitten on tämmöiset Budapestit ja niin kuin Zandvoortit, missä niin kuin sitä ohitustilaa ei jääremmin ole. Niin kyllähän toi aika-ajon merkitys tulee olemaan ihan valtaisa ja muutenkin se tasaisuus. Et ei niin kuin 8 kisaa, 2 toki enemmän kuin 2019, mutta ei sulla niin kuin ohikisaa ole varaa, jos vertaa vaikka niin kuin F3 ja F2, jos ajetaan kuitenkin niin kuin puolet enemmän kisoja. Niin tässä on ehkä myös se suurin niin kuin tekijä, millä mitataan kuskeja, että sun niin kuin viikonlopusta toiseen sun tarvii joka viikonloppu voittaa, mutta sun pitää kuitenkin pystyä niitä tarvittavia pistesijoja ottamaan. Niin viimeksi. Kun ajettiin Emma Kimiläiseltä todella epäonninen alku, kun heti ensimmäisen kisan ensimmäisellä kierroksella tuli se kova kolari, minkään takia hän oli sitten kaksi seuraavakin kisaa sivussa. Ja sille ei ole vaan mahdollisuutta tässä sarjassa, kun kisoja on niin vähän, että kisoja ylipäänsä missataan ja se on myös Kimiläiselle aikamoinen revanssin paikka. Niin ja sitten kuitenkin sekin aina, että moottoriurheilussa, niin vaikka sä teet itse kaikki asiat oikein, niin siinä on aina se, että keskeytys voi johtua vaikka toisen kuljettajan virheestä, niin kuin tässä tapauksessa Märältä radalta jarrutus liian myöhäiseksi ja ei sun auto enää sen jälkeen pysähdy. Ja muutenkin se, että mihin kohtaan sä niin kun esimerkiksi tämmöisellä Budapestin, Zandvoortin kaltaisella radalla alkukierroksella sen auton asetat, koska niin kun se vähän ehkä moottoriurheilupiireissä kulunut salonta, että niin kun ekalla kierroksella sä et voi voittaa kisaa, mutta sä voit kyllä sen hävitä. Ja se lisää kanssa, niin kuin mä sanoin, se 8 kisaa, niin se ei anna yhtään armoa, että niin kun tommonen yksi keskeytys, yksi ohikisa, sit sun pitää käytännössä voittaa kaikki kisat, kaksi ohikisaa, niin se on sen jälkeen niin kuin mora. Mainitsikin tuossa, että Kimiläinen, kun ajoi sitten paluun sen jälkeen kolmessa kisassa kaikissa sen nopeamman kierroksen ja sijoitukset oli 5., 1. ja 2, joten aika, sanottaisiko näin, että sitten kun palautui, niin aika hyvin Emma pääsi kuitenkin vauhtiin mukaan. Tai ei edes aika hyvin, vaan todella hyvin pääsi. Oli ja se Assenin viikonloppu oli, niin kuin, jos niin kuin formuloissa on hattutemppu on se, että aika ei ole palupaikka, kisan nopean kierros, kisan voitto, niin Emma vielä niin kuin täräytti treenienkin nopeamman ajan siihen. En tiedä mikä tämän suorituksen termi sitten formulapiireissä voisi olla, mutta kyllähän se vauhti siellä on. Ja kuitenkin nämä radat on sellaisia, mitkä mun mielestä just niin kuin Emman tyyppistä kuljettajaa suosii, että niin kun on sellaisia ratoja, esimerkiksi Spa, siellä vaaditaan kokemusta, että sä niin kun oikeasti osaat ottaa siitä autosta sen oleellisen irti ja sä opit sen maksimin niin kun siitä autosta tunnistamaan heti, koska tämäkin on se, että V-series-sarjalla on vähiten niin kun ajoaikaa viikonloppun aikana olevista formulaluokista, niin se, että jos sä harjoituksessa vaikka ajat ulos, rikot autos, niin se on aika iso tappio, mikä siitä tulee. Ja muutenkin niin kuin Emmalla se kisa vauhti varsinkin tällaisissa ja se uskallus ohittaa kuitenkin. Esimerkiksi Assenissa nähtiin, että vaikka alkupuolella hävisi ton paulupaikka, niin sen jälkeen pystyi kuitenkin kisassa ottaa sen johdon takaisin ja sen jälkeen mulla ei kyllä enää ollut mitään mahdollisuutta. Viimeksi Jamie Chadwick otti mestaruuden 10 pinnan erolla ja näissä kuudessa kilpailussa sijoitukset 1., 2., 1., 3., 3. ja 4. Onko niin, että Chadwick on edelleen odotuksissa ainakin yksi niistä kovimmista mestarisuosikeista? On. Chadwick on ehdottomasti, ja kun miettii sitä hänen
niin kuin 2019 kautta, niin erittäin vahva Hockenheimin viikonloppu. Sitten kun luettelit noita sijoituksia, niin siitä tulee se, että Chadwick osasi tunnistaa sen hetken, että milloin sä niin kun otat nämä saatavilla olevat pisteet. Et sä et lähde joka kisasta hakemaan voittoa, koska todennäköisesti tulossa olisi ollut ihan toisenlainen, vaan silloin kun sä oot kolmantena, silloin kun sä oot neljäntenä toisena, totta kai sä taistelet voitosta, mutta sä et ota semmoisia yltiöpäisiä riskejä, vaan nimenomaan niin kun pelaat varman päälle. Ja kyllä se Chadwickin niin kun tasaisuus on sellainen tosi iso etu, jos puhuttiin Emmankin osalta vähän tämmöisestä niin kun tasaisuudesta ja tällaisesta tietynlaista pelisilmästä, niin kuin miten sä pystyt sijoituksia ottamaan, niin kyllä Chadwick on, no vähän mitä on hänen niin kuin haastatteluja lukenut ja niin kuin elekieltä aistinut, niin aika pelottavan kovassa vireessä tulee olemaan, mutta kausi on vielä alkanut, niin katsotaan mitä Itävallan viikonlopun jälkeen tapahtuu. Ja varsinkin viimeksi kauden viimeisessä kisassa taisi olla, kun nähtiin, todella rehtiin kilvaa ja sieltä mentiin kolmella autolla kylki kyljessä ja oikein niin kuin sellaista kisaa voisi odotella tälläkin kaudella tuleva useamminkin nyt, varsinkin kun Kimiläinen on kunnossa ja kondiksessa. Joo, ja se Brands Hatchin niin kuin päätöskisan rata niin on kuitenkin semmoinen aika syheröinen. Et just niin kuin ton perusteella, kun päästään johonkin spaahan tai sitten niin kuin Meksikon rata, missä on se ihan järjettömän pitkä pääsuora Austinissa, sitten taas se takasuora on sellainen, niin jos niillä radoilla nähdään vähemmän ohituksia kuin Budapestissa, niin mä oon kyllä aika ihmeessään tai Zandvoortissa. Että kyllähän se kärki on tietty, mitä just puhuttiin, nämä kuskit, jotka niin kuin 2019 kauden jäljiltä jatkaa, mutta sitten siellä on myöskin tämmöisiä niin kuin uusia kuskeja. Irina Sidorkova on nyt kaikkien aikojen nuorin V-Series-sarjassa ollut kuljettaja, Karsijat molemmat, Martta Karsija toki oli jo niin kuin 2019 mukana. Niin kyllähän tässä on, niin kuin Emmakin on inserteissä sanonut, että kuka tahansa voi voittaa, että se, että niin kuin, kyllä sieltä niin kuin näiden oletettujen ennakkosuosikkeen takaa ihan varmasti voi nostaa jopa osakilpailuvoittajakin tällä kaudella. Ja se porkkana siitä mestaruudesta, se olisi $500,000 oman uran edistämiseen plus vielä lisenssipisteitä, niin siinä on iso potti naiskuljettajille nimenomaan. On, ja se superlisenssipisteet, sehän on niin kuin se, että tietty määrä tarvitaan niitä pisteitä, että sä voit osallistua Formula 1 harjoituksiin. 2014 Susi Wolf, eli niin kuin Mercedesen tallipäällikkö Toto Wolffin vaimo, on niin kuin viimeisin naiskuljettaja, joka on niin kuin viikonlopun aikana ollut mukana. Se on, niin kuin Chadwickillähän se on, alkaa olla aika lähellä, että mestaruus tästä, niin sitten aletaan olla niin kuin kerätty niitä pisteitä, 40 pistettä tarvitaan niin kuin kisaoikeuteen ja toki tietysti sitten muita erilaisia tekijöitä lisäksi, mutta se on tärkeää tässä sarjassa ja muutenkin kun Formula 1 kanssa ajetaan ja se, että pyritään kuskea viemään eteenpäin, niin on sitten saa superlisenssipisteitä, kun kuitenkin mun mielestä niin kuin osa kuskeistahan on niin kuin asettanut tavoitteeksi, että saa niin kuin vaikka tehdastallipaikan jostakin muusta luokasta. Ei se välttämättä tarvitse olla Formula 1, mutta kun mun mielestä niin kuin se ensisijainen tavoite tästä sarjasta olisi kuitenkin tuottaa niin kuin kuljettaja tai niin kuin, no, ensisijainen tavoite, ehkä semmoinen toive, niin kuin, että kuljettaja tuottaa kuitenkin formulaluokkiin ja sitten myös sen lisäksi niin näihin erilaisiin autoluokkiin. Et se, että jos niin kuin ajetaan Formula 1 yhteydessä eikä saataisi mitään Fian superlisenssipisteitä, niin ei siinä nyt ihan hirveän paljon järkeä olisi. Anna vielä tiivistettynä arviona, sanottaisiko sellaiset kolme asiaa, mitä seurata, mihin kiinnittää huomiota alkavan kauden aikana? Kolme asiaa, no ennen kaikkea se tasaisuus. Kuka suorittaa tasaisemmin ja sitten se, että niin kun, kenellä sit tasaisessa tilanteessa kestää se kantti, niin kun, kuka pystyy ottamaan semmoisen niin kun ylimääräisen riskin ja mitäköhän mä vielä sanoisin kolmanneksi, vaihtuvat olosuhteet. Kuitenkin sade on aika tämmöinen yleinen muutto ja moottoruudessa. Nyt kun lähdetään Itävaltaan kahtena niin kun peräkkäisenä viikonloppuna Silverstone Spa, siellä on paljon sellaisia ratoja, missä oikeasti niin kun vettä saattaa sataa ja sitten kun sitä sataa, niin sitä tulee muuten sitten ihan kunnolla, vähän niin kuin Suomessa parhaimmillaan lunta talvella. Niin mä sanoisin, että nämä niin kun tämmöiset vaihtuvat olosuhteet ja no nyt ehkä tulee neljäskin on tähän päälle, mutta se, että kuka sieltä niin kun näiden ennakkosuosikkien oletettujen sellaisten niin kun taustalta yllättää, että siellä on Bruna Tomaselle ja just Irina Sidorkovaa ja näin poispäin, niin kyllä tässä saadaan aivan huikea kausi. Kertaa sopintoääti siis Elisa Viiden Viaplaysta kaikki kisat. Kiitos Juha Kokko ja nautinnollista selostuskeskaa. Kiitos. Mulla on tuolla valmistelut aika lailla loppusuorat. Vähän niin kuin herkistellään, vähän niin kuin vielä katsotaan siihen autoon niitä säätöjä. Ja nyt laitetaan sitten perjantaina rattipaikalle ja lähdetään liikkeelle.